Hyvä, hei, se on mitä varhaisinta vuorokauden aika ja ajankohta ja kello. Minun nimi on Ave, pelinimi on Fallout 4 ja tervetuloa mukaan. Tänne me mennään Fallout 4 läpi loputkin. Ja mitä Hanki, Prankster, Prankster. Syvästi alkuun pahoittelut siitä, että eilen ei tullut jaksoa, mutta semmoista se elämä on. Oikeasti harmittaa, että on tämmöinen velvollisuus, minkä olen ottanut hoitaakseni ihan ja se huonosti. Tai sitä. Siitä pahoittelu, mutta saatte vähän toisaalta vapaa päivän työkin. Vain. Tänne myö jatketaan. Tervetuloa mukaan. Harkin he ihmeessä, että jos vaikka antaisit peukalun tälle videolle heti kun herkki jää. Tätä ihmeessä kommentti, jos sieltä tuntuu. Jota vaikka hymiö, jos muuta. Muuta kekkasi. Jos olet uusi katsoja, niin kanava kannattaa laittaa mahdollisesti tilaukseen, koska kontsa on taattu ja sitä laatu. Päivästä toiseen, paitsi ei välttämättä viikonloppuisin. Noniin. Eli perjantaina jähtiin siihen tilanteeseen, että oltiin täällä purkittamassa. Ja täällä näitä purkkeja sitten purkitellaan. Ja me jouduttiin tänne ansaan. Jonkinnäköiseen, koska nähtävästi oli hieman myyrää tai jonkinnäköistä kontiaista eksynyt sinne evähien sekkaan ja ihmisille oli tullut sitten siitä paha mieli ja paha olo ja kaikennäköisiä pahuuksia. Voi kyllä kuulostaa ihan normaalilta käytökseltä tuo. Tähän ihmettäisi on Machine Gun Turret MK. Liian monta numeroa ja kirjainta. Eihän tämmöstä ihminen pysty lukemaan. Jää perkele. Vaikenehko tuhannen. Rekot. No niin, siinä se. Piippuu vain. Is what she said. No. Se on Machine Gun Turret MK toise. Ei ole MK toise, niin. That's my girl. That's my girl. Me varmaan niinku tultiin tuolta kellarikohdilta ja kavuttiin ylemmäksi, eli ylös tiemme vie. Se on vähän niin kuin elämässä, niin videopeleissä on oikeastaan ihan sama, just sama kuin oikeassa elämässä, että siitä sä tiedät, että sä oot menossa eteenpäin, kun tulee vihollisia vastaan. Niin, jotka on joskus elänyt, ei siis ollut elossa, niin kuin ymmärrän, että kaikki teistä katsojistakin todennäköisesti on suuri osa elossa. Mutta se on eri asia olla elossa ja ellä. Silleen niinku tarkoituksenmukaisesti. Ja jos on joku, okei, tää on jotakin muutakin kuin myyrää nyt, mitä sinne on laitettu. Täällähän on kaikkia kasipalloja ja helistimiä ja luusahoja ja puukkoja. Eihän niitä nyt voi laittaa ihmisille ruokaa. Koska silloin ne ei varsinkaan enää elossa. Köylejä. Amuliinia ja öljyä. No on siellä hyviäkin ainesosia onneksi. Haluatko sinäkin hän kokki tuohon pöydälle vai mitä se on tuo puhe? Olisi ampunut sitä nokaa, jos sillä olisi ollut. Mutta joo, asiasta tehen, jos on joskus ihan niinku ellää eikä vaan elossa. Stay out of the basement. Now that you know my little secret, I'll just have to kill you. Come on. Se ei tiedä, että se puhuu Shoki Posliinolle. Se luulee vaan, että se puhuu jollekin random seksikkäälle punaa päälle, joka on vaan tuolta joutumalta tänne ilmestä. No. Se oli Canary Robot. Hoitetaan tämä äänet.
Ja vaivihka. Vihollisia tulee elämässä vastaan. Mutta ainoastaan silloin, jos on menossa eteenpäin, eli oikeaan suuntaan. Ei niitä ampua tarvii välttämättä, mutta tarkoitan vaan, että... Ai niin, tää on jotain paikka. Niin hyvä. Tuo, mikä mä viimeisesti aukasti. Ja nyt mä löydettiin lopulta takaisin tänne. Käytiinköhän me tuolla yläkerrassa ikinä, vai sieltä me tajettiin edes tipahtua tuonne alas, koska. Siellä oli se hissi. No mikä se sieltä robotti? Oi että. Oh, sehän on vihainen liikkeessä. Tuli läpi essiin vaan. Syöpi vaan. Paska. Pasko. No. Tuolla. Ei nyt innosta. Ei, mutta rupee kurkistelemaan korvan takana tollaan ärsyttävästi. Okei, tuossa oli tuo hissi. Sun äitillä on hissi. Se on niiden ero, muuten niitä ei erota toisista. Mitähän sitten täällä? Rööri Roop. Oispa valot niin. Ottakaahan hetki. Ottakaahan hetki ja he tästä tuu talokkoon tästä hommasta. Inside you got it. Eihän se tarkoittanut, että se aikoo ottaa se meidän haariskeja pöllissä. Pystyyköhän sen määrään muuten siihen? Mehän voitais olla panssariveljekset sen kanssa. Ja nimenomaan veljekset, koska vitsi on siinä, että kumpikaan meistä ei ole mies. Kooleilla on kuitenkin, samalla kun niiden nokka on tippunut, niin on oletettavasti tippunut kaikki muutkin värkit ja vermet, voisi kuvitella. Ei ole muuta kuin semmoinen mätä tynkä siinä paikalla. Tyhjät repaalaiset säkit. Sekätäpä mielikin voi heti aamutuimaa, ettei kenellekään. Nyt on jo tiistai, joten ei se haittaa. Niinku... Meillä oli ennen vanhaan semmoinen sanota, että jos ei tiistaina voi ajatella keni täällä, ja niin... Milloin sitten? Nyt se oli varmaan enemmän semmoinen milleniaalien juttu. Varmasti kaikki 80-luvun alussa syntyneet kuitenkin muistaa, että... Tiistai oli aina se niinku keni täällä päivä. No niinku yleisesti, että jaha. Sehän on Theodore Collins. Mikä? Katsokaa. Pinkin Boy. No tää alkaa meille kertymään kyllä ja kertyy. Okei, ja se sanoo, että se aikoo tappaa meitä. Tuoko se oli se sen yritys? Oliko tuo se niinku oikea yritys? Musta tuntuu, ettei se saa toista mahdollisuutta. Niin, yrittikö se oikeesti vai sanoiko se vaan? Ihmiset monesti sanoo, mutta sitten ei tosissaan yritä. Ees toteuttaa sitä, mitä ne on sanonut tänä aikoo tehdä. Semmosta se on välillä noin ihmistikössä, niin on pitää uhkana. Sitten tulee ammutuksia väärinkäsityksen takia. Spear. En ainakaan spear aio laittaa. Ehkä bring enemmän. En laita kumpaakaan niistä. Herbs kuulostaa hyvä. Herbs. Parempi. Smoke weed every day. Hers, witch. Ei se ole sekkä. Geeks. Cages. Nice. No vain. Omi auki niinku oli jo se. Okei. Okay. Siinäkin oli sen suuri aar. Combat shotgun.
Niitähän ei ole vielä 17 heiteltykään tuonne pitkin pitäjiä, kun ei niistä niinku... Turkey Wendy. Permanently gain better prices when buying from a Wendy. Wanky. Alright. Ja barter poplehead, eli niinku lisäähyt. Miksi sillä on piirakka keis? Eikö se on korkki? En mä tiedä, se näyttää kyllä piirakka vuokalta. Oh? En tiedä, että näitä voi kääntää näinkin päin. Uskomatonta teknologiaa. Tää on kyllä niinku kaikkien aikojen peli. Purses are permanently better. Metal chest alloyed. Paskat aarteet, Herman. Ihmettä lasit hajaa. Long neck lukous is key. Mihinkähän me semmonen tarvitaan? Voinko me antaa se sille... Mikä se oli sieltä... Valti 81:stä se. Muikkeli, joka täällä aikaisemmin oli asioimassa ja rasioimassa rasioinensa, niin... Olisiko se pitänyt tuota... Sille viettua? Avaa, että se nyt sitten saa tämän omaksi tämän paikan, niin se... Kurita tuottaa täällä semmoista eettistä goalinötköttiä sitten, jos haluaa, kun tuo äijä tuotti sitä epäeettisillä tavoin. Ramen meat. Se on hyvä. Kaikkia näitä me voidaan kokata vähän. Bloodpack meatia tuskin, mutta aina sitä voi maistella. Kaikkia pitää maistella. Paitsi Enon kikkeli. Anteeksi, tuli kyllä aiheeton niinku huomautus. Ei mulla ole mitään niinku Enoja vastaan. Niinku... Totta kai heidänkin kuuluu saada jonkun... Joskus sellainen kokemus, jos tuota... Tahtovat, mutta kyllä pitää olla... Suostumus kaikkea. Aina ei tarvitse suostua. World's always gonna have tyrants. If I get my way, be a lot less. If I get my way, nämä ei sitten ole kuitenkaan varastamista, mutta tuolla purkittomassa ei ole saanut ottaa lihoja. Niinku tyhjästä purkittomasta, jota kukaan ei nyt omista muu kuin paitsi minä. Koska mä valloitin sen. Joten teknisesti ottaen me varastetaan itseltämme. Ja sitähän ihmiset tekee jatkuvasti. Siellä on niin kuin jälleen kerran peli. Tismalla niin kuin oikea elää. Taide jäljittelee elämää ja toisille. Tuommoinen tatuointikone kun olisi mulla, niin... Eikö olisi työtä? Kahdella kynällä tekee yhtä aikaa. Olisi niin kuin kaksi kertaa nopeampi kuin minä. Tosin minä olenkin vielä aika hias, mutta toisaalta mä oon huolellinen ja teen hyviä kuvia. Saattepa vielä nähdä. Saattepa vielä nähdä. Kunhan jaksaisi taas olla postaille. Ja taidetta samaa hommaa. Kattokaa siellä se rengas, se on täällä käynyt jörnimässä ja nyt se on lähdössä niin seuraavaan seikkaan. Ja nämä laivat, ne vaan jää tuonne ja jämää. Tänne on ollut aikanaan mukaan, että kyllä me ollaan parempia purjehtia ja nopeampia kuin joku kumirengas. Ja kahtokaa. Siellä se nyt Koulin kanssa leikkii tuolla veessä ja telemiä peleitä. Tämä on kyllä hauska. Ihan niin kuin silloin, kun oli koira, niin se oli hauska vielä lammelle, kun se peuhasi siellä veessä. Niin hän koko on samanlainen. Se on mukava tuonne mereen päästä ja katsoa siellä, kun se telemii siellä jotain pyöriäisiä jahtaa. Muut. Oho, mikä tuo on? Se on mutsin dildo. Ei, se on joku muu sukkula. Ai niin, tämä oli se. Hessu hoppo on nukakola familyratiosta moro. Se oli jossain täällä lännessä. Disney World. Alright, me ollaan tässä. Meillä oli tarkoitus tuot niemike silleen nopeasti. Ihan niinku tämän viikon jaksojen aikana myötä. Käydä kurkistelleen ärsyttävästi se, että... Koska tuolla on mitta, että tuolla saa. No, mutta lähdetään sinne. Ennen kuin lähdetään sinne, niin mennään takaisin tuonne sisälle. Ja ollaan siellä. Ollaan siellä niin kauan, että... Mitä se tässä on? Hyvä penkki. Aivan hyvä penkki.
Niin tuota, tässähän me voidaan varautua aurinkoa enemmän ja katsoa, kun aurinko laskee, aurinko nousee. Kyllä me nyt 10 tuntia, 9 tuntia. Eihän se kun istuu vai kahtoo. Mäkä ei joskus 9 tuntia istunut vai kattonut seinä. Välillä on ollut silmät kiinni. Käytännössä sama äänkästeri irti sitä satana kabineista. No nyt täällä on vielä pimiämpää kuin aikaisemmin, joten sikäli niinku ihan ei täysin onnistuttu, mitä suunniteltiin. Aikaisemmin oli pelkästään pimiä, nyt on pimiä ja usva. Utu on parempi kuin usva. Ja jos jonkun nimi on usva siellä tai utu, niin eikä sinä ylipisty. Eipä kommentoi, että toisen ulkonäköä tuolla tavalla. Se on täysin asiatonta nykyään. Ei sovi sanoa, että toinen näyttää hyvältä. Ihmiset kulma loukkaantuu siitä joskus. Eli olemassa pieni todennäköisyys, että joku ihminen, jolle sä joskus sanot, että se näyttää hyvältä, saattaa, sille saattaa tulla pahaa mieli siitä. Kun tuolla tavalla sanottiin, että hän näyttää hyvältä, vaikka eihän se kuulu kellekään muulle. Paitsi totta kai se kuuluu kaikille muille, koska ne kirjaimellisesti näkee sen, mutta ei mitään muuta. Mutta ei saa sanoa ääneestä, kun voi tulla paha mieli, niin sen takia sitten ei sano, sitten sano kenellekään. Ja hyvä niin, koska ei me haluta kellekään pahaa mieltä tarpeettomasti. En minä ole sanonut, että se olisi liiottuja. Tässä sakki, ottakaa te tämän niemekkän vartijat täällä. Allonmurtajan alfat. No fun. You could use a little pick-me-up, am I right? That's a vicious. Who are you? I'm Stash, your friendly traveling chems dealer. Sure. Let's have a look. Thriller. Exactly what you need. It's exactly what you need. Tässä mä oon enemmän kiinnostunut kylläkin sen rahaa varaan noista nyt. Sori vaan. Miksi tuokin oli mukana. Tässä on tätä kuparia ja ruuveja. Fiber opticsit ja myö nuo. Ja mitään ruuvihommia. Gearit ehkä voi. Nämä on vaan painavia kerta kaikki. Öljyä aina tarvii. Amoliinia, muovia. No kyllä mä yhden saippuun silti voin. Mä en ole ikinä täyttää näitä pulloja, joten pistetään ne pois. Selvitysmuodossa pullot on niinku... Mieluummin löytää pulloja kuin korkkeja. Ja tässä muodossa sillä on oikeastaan ihan sama. Collectible baseball. Voi kuumi putki päällä. Tässä mä näin, että täällä oli kaikkia näitä... Potted meat. Red Stackkejä ja Death Row Steakkejä ja Red Scorpion Meatejä. Tietenkö Red Scorpion Meat joskus? Mitä sanot? Vaikka tuota Atalan päälle Tampereella. Red Stack Meat. Sitä refleksit. Sponsor. No myö. Pork and Beans. Enkä tarkoita, että rahallisesti, koska ei mulla ole rahaa. Oiskipa. Sanoisinko, että... Olin tänäänkin aikaisemmin kyllä niin paskana. Miksi? Koska ostokset maksoi kaupassa yli 15 euroa ja... Ei ollut tilillä niin paljon. Elämä on joskus pienistä rahoista kiinni, mutta... Ei nyt elämä kyllä, niin kuin vaikka tietenkin kaikki elämän päättämisajatuksetkin semmoisessa hetkellä tahtoo tulla takaisin pintaan, niin silti oikeasti ollut ehkä elämä just siitä tilanteesta kiinni. Välillä syö ja tumpasa ja tympäsä. Olin lähdössä kauppaan ja kävinkin kaupassa sitten lopulta ja lainarahalla sain sitten ostettua itselle evästä, että jaksan ruveta tekemään näitä videoita.
Ironista kyllä. Kun sitten, vaikka ei oikeita töitä, niin sitten tuo tiettäkö merkityksellisyyden tunnetta elämään, kun saa tehdä tämmöisiä asioita, mitkä sitten ikään kuin otetaan vastaan, ja minä arvostan teitä kaikkia siitä, että te otatte vastaan tämmöisiä asioita, mitä minä haluan tarjota, vaikka ei se paljon ole. Et jos voin saada teille jotkut naurut tai hymyt tai ajatukset aikaiseksi, niin se on se arvosto silmä. Ja jos mä saan jonkinnäköinen dialogi, niin vielä parempi. Eli jätä ihmisen kommentti, että paina sitä peukalla. On tärkeää oikeasti monella eri tavalla. Mutta kuitenkin, niin oikeita töitä kun ei ole, niin sitten yrittää tehdä tämmöistä niin jotain merkityksellistä. Ja sitten lähtee reippaana kauppaan, että minä ostan vähän välipallaa, että mä en jaksa ruveta kuvaa videoita. Tosiasiahan on se, että minä en saa senttiäkään tästä puuhasta. Enkä minä tee rahoja vaillakaan, mutta se, että suhtaudun siihen niin kuin työhön, mutta sitten jotkut, jotka ei suhtaudu omaan työhönsä niin kuin työhön, niin niille maksataan 200 euroa tunnilta siitä, että ne vaan on työpaikalla. Itse kun tekee intohimo töitä niin kuin koko elämänsä tehnyt, niin sitten ei saa rahaa mistä palkkeella, vaikka tietenkin sitten hyvän mielen aina saa siksi aikaa, kun tekee. Tatuoinnista nyt ihmiset sentään kehtää maksaa. Niin kuin mä oon maalannut 40 vuotta, mutta mä en ole myynyt ikinä yhtään taulua. Sitten mä aina yritän miettiä, että ei vaan kokkikaan myynyt elämänsä aikana kuin yhden ainoan taulun. Niin kuin koko elämänsä aikana. Ja senkin sen veli osti siltä säälistä. Mutta semmoista. Niin kuin voisi sanoa, että itsepäähän on valinnut, mutta eihän sitä valihti, kun sitä on semmoinen kuin on. Minkä sille voi. No. Mutta tatuoinnistakin ihmiset maksaa, mutta sitten siinäkin, niin esimerkiksi kun harjoittelin tatuointien tekemistä, niin huomasi taas kyllä, että ei ole työarvostus ihan kohdilla. Että kaveri tai semmoinen tuttava. Jumalauta, sieltä tulee joku aare. Aare perrejäkin. Jalat alta, sano. Niin kuin prätkähiiri. Jalat alta. Vinski ja Moto. Olikohan siellä muitakin? Niin, niistä sanoi kavereille että, tai tälle tuttavalle, että maksaa sitten oman tunnon mukaan, kun minä teen hänelle harjoitusmielessä työtä. Niin arvatkaa, maksako ikinä yhtään senttiäkään. Ei niinku, ei senttiäkään koskaan maksanut mistä. Mutta itsepähän annoin luvan. Maksaa oman tunnon mukaan ja unohdin, että kaikilla ihmisillä sitä ei ole. Sama ihminen käy töissä ja kaikkea. Mutta ei pidä ajatella semmoisia, tulee vaan negatiivisia juttuja. Ja nimenomaan oli tarkoitus, että näillä me pystyn tarjoamaan vähän positiivista ihmisten päivänä. Mutta itkuversia ja valittamista. Ei jaksa valittaa, eikä jaksa valittaa jiakaan. Mutta ei valiteta nyt sitten. Mutta se, että uskomaton määrä niinku taidetta, mitä mä teen, piirroksia, maalauksia, ihmiset aina kehuu ja kiittelee ja nattii ja muuta, mutta kukaan ei ikinä ostanut, koska ei, on tärkeämpiä asioita ostaa. Viinaa, röökkiä ja muuta päihteitä. No en mä nyt ala tuossa arvostelemaan ihmisten rahan käyttö. Jokainen käyttäkö omat rahansa tasan siemiä huvittaa. Mulla ei kiinnosta pätkä. Mutta silleen niinku, sitten siinä myyntitilanteessa, mä sanoin, että niin. Ja kyllä mä ymmärrän, että mä pyydän liian kalliita on maalaukset esimerkiksi. 60 euroa voi jollakin olla niin kuin hassu ajatus maksaa taulusta sillä, että mitä hittoa, että Ikeastahan niitä saa niin kuin 15 euroa. Niin se on. En mä sitä yritä kieltäkään. Länttruja jummin siihen. Että ostahan sitten Ikeasta taulu itsellä. Mä en valitettavasti pysty myymään samaa hintaa. Enkä mä nykyään 60 kyllä enää myöskään. Kun on huomannut, että ei ihmiset halua maksaa. Ja taas yksi power. Taas. Naiset herrat ja herrattaret. Tää on niinku ehkä 14 tai 24. Mutta takaisin iloisiin aiheisiin. En mietitä sitä, että kun ei ole rahaa. Mietitään sitä, mitä on. Esimerkiksi kypärä. Jossa on valo. Tässä muutama riittää siitä. Right leg, right arm, left leg, left arm.
Noin, ja muilta osinhan se onkin tuommoinen vanhentunut jämämalli 51P. Kuka semmoista käy? Ollaanko me mukaan, että alaskalaisia? No ei olla. No niin. Pystynkö mä laittamaan ne tästä niinku kylmiltään kiinni, vai pitääkö me olla oikeasti se penkki sitä varten? Mä tätä pystyn. Sweet as sweet. Diabetic. Diabeti. Nää sitten hessut, kahtokaa tätä, miten kaunis on maa. Miten kaunista on elämä yllättäen, ihan vain niinku valosta. Valosta voi olla kiinni elämä, ilo. Niinku tänne siellä kaupassa, niin jälkikäteen kun katoin tilille, niin se oli 5 sentistä kiinni. Että joskus, jos mä myyn teille jotain 5 sentillä, niin miettikää, se voi olla. Se on ero. Tai se, että jos mä sanon, että ostaa voi maksaa oman tunnon mukka, niin maksaa vaikka 5 senttiä edes. Se voi olla jollakkaan pareissa olla mulle niin kuin ratkaiseva summa. Eihän kumman mun täällä joku partahaiven täällä niskassa. Kutittelee. Kutittelee sillä. Ärsyttävästi. Ei, mutta rupee kurkistelemaan korvan takana tollaan ärsyttävästi. No niin. Siellä mä olin näkeväneni harjan. Turha edes niinku avata sitä kommenttikenttiä, jos aiota harjasta kirjoittaa jotain negatiivista, mutta jos aiot kirjoittaa jotain positiivista, niin antaa tulla. Mä näin sen kyllä. Ja mä yhtä harjaa vielä missattu tällä läpi pellukerralla, enkä aio aloittaa sitä tästä. Se on kuokka. Yhtä kommenttia enää kommenttikentässä, missä olisi lukenut, että älä ota sitä se. Se on kuokka. Turhaa murtaa, mutta isolla vaivalla sinne vaijaan, kun ei se ole harja, kun se on kuokka. No. Saatte anteeksi. Anteeksi antaminenhän se tuntuu aina hyvää. Noin. Velkää ei oikein ole selville, että mikä hemmetin paikka tämä on. Tämä on tämmönen joku lähiö. Red Rocket. Niillä on oma bensiiniasema täällä ja kaikki. Ja nyt pitää olla varovaisia, ettei lähdetä takaisin siihen äskeiseen negatiiviseen kierteeseen. Eikä oikeastaan pitäisi niinku, niinku mainita rahaa sanaa, koska se on selvästi mulle semmonen niinku triggeri. Mutta tuota, kun tästä bensiiniasemasta ja tästä lähiöstä tuli se mieleen, että ryökäle, että on taas niinku himotelu, että olisi kiva pelata tuota noin, niin esimerkiksi City Skylines 2 tai jotain vastaavaa, tämmöistä niin kuin Colony Sim tai kaupunkirakentelusimulaattoripeliä. Vai arvatkaa, onko rahaa ostaa semmoisia pelejä. Mutta että just niin kuin City Skylines esimerkiksi, vaikka se kakkonen onkin niin kuin periaatetasolla, niin meikä niin kuin vihailee, koska se on julkaistu niin keskeeräisenä, mutta on sitä toisaalta ihan niinku reiluen nimissä niin kyllä korjattukin, että vaikka heidän niinku kolossaalisuunnalta on tullut semmoista viestiä, että vähän semmoista mulukerran oloista porukka, toisaalta toimitusjohtaja ikinä ei ole se paras ihminen firmassa kommentoimaan asioita, siihen yleensä on tuon kokoisessa firmassa niinku ammattilaiset, kun toimitusjohtajalla luonnollisesti kiinnostaa lähinnä rahaa ja ei mikään muu. Mut kuitenkin eni case sitä on nyt korjattu ja onhan se niinku pelasi sitä, kun mulla oli Game Passin triali talvella. Kun tuota sai eurolla. Mikä oli mulle sopiva hinta. Sekä ei oo muuten Harri. Siinä oli taas vaan ruuva. Kiitos. Niin tuota City Skylines 2 paljon semmosia parannuksia ykköseen nähden, vaikka se oli niinku uskomattoman kusisin kämässä kunnossa, mutta kolossaalille niin kyllä mulla on sympatiakin. Mä luulen, että tuo paradoksi on ne painostanut julkaisemaan, koska tuskin ne nyt itse olisi julkaissut noin keskeeräistä peliä. Se oli niinku vähintään vuosi vielä niinku työtä oli jäljellä siinä pelissä, ja en mä usko, että kukaan olisi siellä ollut niin harhana, että ne olisi kuvitellut sen olevan lähelläkään valmista. Niin keskeeräinen, pukinen, rikkinäinen peli, kun niin sitten puhuttu niin ihan perusasioita. Ja niitä ne on nyt pikkuhiljaa päivitellen siihen lisännyt, koska se on näköjään nykyään tapa julkaista pelejä.
julkaiset sen aivan keskeneräisenä etuajassa ja sitten pikkuhiljaa pätsäilet sen kuntoon, jos ihmiset ostaa sitä alun perin tarpeeksi. Jos ei osta, niin sitten se jää siihen kuntoon ja luultavasti se pelitalo sulee. Surullista on indieskenessä toisaalta on uskomaton määrä pelejä. Niin uskomaton määrä joka päivä tulee todella hyviä pelejä. Suurimmassa osasta niitä niin me ei tulla ikinä edes kuulemaan mitään, koska niitä on vaan niin paljon. Sinne hukkuu niinku mahtavia pelejä sinne massan sekoon. Any case. Cities Skylines 2 olisi kiva pelata. Ja sen pelin huomioon, luonteen huomioon ottaa. Jaha. Ytimme vegaaroita taas. Kunnarille samaa kohta. Niin. Se olisi semmoinen niin erinomaisen hyvä striimauspeli, koska siihen menee äkkiä sen 5 tuntia lurahtaa niin kuin ilmoittaisi yrittää. Eikö täällä ole mukaan kuin yksi kunneri ja sekin on tuommoinen commander vaan. Commandera juoksee täällä. Oho! Nyt kyllä shoki täysin tulessa. On siellä muuten prokkaa, vaikka ei ne kyllä näy. Mutta ottakaahan joku päivä, niin mä vielä ostan tai tavalla tai toisella itselläni hanki Game Passin tai jonkun kautta, niin Cities Skylines 2. Colossal Order. Mehän asutaan melkein naapurissa teidän kanssa saman kaupungin sisällä, niin sponsatkaa minulla yksi kappale, niin saatte kuulkaa julkisuutta. Voin luvata. No parempi, ettei luppaa nimittäin. No kyllä mä pystyn takaamaan, että vähintään 20 katselukertaa saa jokainen stream. Mäkin uskomattoman vilikkaalla YouTube-tilin. No. Näistä herrat, se on kaunis unelma. Vähän niinku Eurosopper-responssi. Joku päivä meillä on ES-paita päällä streamissä ja mä pelaan Colossalin sponsoroin, tai Paradoxihan se sponsoroi, eikä Colossalin tietenkin. Nyt kun tarkemmin ajattelee, en ne saa edes päättää milloin ne julkaisee omaa peliä, saati että jakkaa ilmaiseksi sitä jälkeen. Mutta enikin sponsoreita, niin sitten vaikka mulla edelleen on rahaa välivallaan, niin sitten mä saan tuntea tekeväni oikeaa työtä. Plasmakivää. Oh fucking hell! Mistä hitosta? Yhtäkkiä lentää satana tulta ja tulikivekset taivaasta. Onko ne nyt ytimien lapsia vai kunnareet, kynttäreet? Haluan koskettaa sen tralaalaa. Tuo. Easy now. Siellä. Hankala. Ihmisen pää, niin kun katsoo sopivasta kulmasta, niin se muistuttaa niin puulehtää tosi paljon. Ja sitten on paha joskus, jos on, ihminen on niin tolleen, täällä puulehtien seassa. Niin näyttää niin kuin sillä ei olisi päätä ollenkaan. Se vaan niin sulautuu. Mielestäni vaan, että se on kunneri. Miksi sillä on? Ehkä se oli tuommoista ytimenlapsilta ottanut. Onko meillä vieläkään selventy, mikä tämä paikka on? Onko tällä niinku, tällä ei ole mitään nimeä ja sekin mitään. Mutta jonkinnäköinen kaupunki. Nimetön kaupunki. Katsokaa! Hei, autakko, kehtäkö auttaa mun asetippu ikkunasta, mä en yllä siihen ihan. Kehtäkö? Hei, kehtääkö millä jätkä, kehtääkö? Tuleeko teille joskus semmoinen olo aina elämässä silloin tällä, että niinku Paula Abdulin Straight Up on niinku ehkä lähimpänä täydellistä kappaletta? Niinku semmoinen, että siitä ei, niinku, ei tavallaan niinku, ei mitään haluaisi muuttaa, ei lisää, ei poistaa. Niin
Kai teilläkin, niin mä en voi olla ainut ihminen maailmassa, jolla tulee aina välillä maailman olo. Mä luulen, että katsojissa voi olla monta. Niin lähellä täydellistä kappaletta, kun sitä voi päästä olemalla, olematta täydellinen kappale, joka tietenkin on Led Zeppelinin Kashmir, niin kuin kaikki tietää, mutta se nyt ei taas ole mikään... Siinä se nyt hengäile. Please, kehtaako, kun mene ylle millä tätä auttaan tosta. Koitahan pärjätä. Se ei ole mielipiässä fakta, niin kuin kaikki asiat, esimerkiksi niin tiede. Ei sitä voi silleen, niin kuin, no voihan sitten väitellä, mutta toista asiat paljastuu faktoksi, toista ei. En tiedä, onko tieteellisesti todistettu esimerkiksi Paula Abdulin ylivoimaisuutta, mutta Kashmir on ainakin. Hyvittää sanotaan, että on rottalinta, kuvattavia otuksia. Smoke weed every day. All right. Mitkä tää? Täällä on nopeusrajoitus voimassa. Hyvin, mikä heitä on piisamin pesä? Okei, okay, on. Näyttää tuota... Onko se piisami? Onhan se. Niin kuin ei majaava, mutta piisami. Oletko ikinä tuntenut piisamin? Oh. No nyt on kyllä taas. Oh man. Check it out, man. I get the best weed ever, man. Oh man. I've been so out. You got sent from the heaven. Light it up, Holmes. All right, Holmes. Whoa. All right. Ehkä se on öljyä, ehkä se on happo. Beer cocktails. Drink free. Joo, ei ihme, että on mennyt nuriin tuokin firma. Huono bisnesmalli. Ravintola, jossa asiakkaat ei maksa. Se pitäisi olla ravintola, jossa tuhotaan asiakkaiden maksa. Mutta ymmärrän, että voi olla väärinkäsitys. Väärinkäsitys tullut siinä. No niin, nahan kappeli. Pikkanen kappeli ja kakkanen. No, kyllä te tiettikin. Nahan kappeli. Nahan kappaleita tähän koko kappeli. Joku on siellä, että lopeta sanomasta kappeli. No en, jos et laita niin lähelle joskus. 2 kilosiika! 2 kilosiika! Kommentteihin voi laittaa, jos on tommosia toiveita, niin sitten otan harkintaa. Mutta se, että sä katot siellä ja ajattelet, ei oo mulle riittävä perusta. Sori. Niin kuin, kyllä totta kai mä tiedän, mitä sä ajattelet. Koska kyllähän tämä video toimii niinku kahteen suuntaan. Et sinä näet minut, kuulet minut ja minä tiedän, mitä sinä ajattelet. Jos on ymmärtänyt YouTuben oikein. Noin. Harriskassa vaan alas ja jatkamat. Pitäisköhän syökästä joku hyvä omeeletti vaikka tässä. Munaa kasta, sanoo hän. Ja minähän teen. Ja se. Sen siljen tein. Ja se. Olikohan tässä joku vitsi, että tänne pääsi? Aika hauska, hahaha. Hyvää huumoria. This is humor. Sano Petekin aikana. Ja ei ollut väärässä, ei ollut väärässä. Se oli siihen aikaan huumoria. Toisaalta oli myös tosi asiaton äijä kaikin puolin. Siihen aikaan sitä vielä oltti. Varsinkin miehet oli tosi sopimattomia keskimäärin.
Nykyään vähän vähemmässä määrin, tai no ei nyt pitäisi katsoa jotakin noita kannatusmittauksia, niin sikoja kyllä piissä ja muuta ilkiöitä tässä maailmassa. Enkä minä itsekään mikä hyvis on, mutta aina hyvien puolella kuitenkin. Katsokaa mikä efekti. Ei tämmöstä ennen tässä ollut. Mitä hittoa? Se on kaikkia tämmöisiä niin kuin psykedeellisiä juttuja tullut. Varmaan patsat. Hitto, että säikä niin käynnisti ja sitten luki, että new update available. Mä pelkäsin, että Steam yrittää väkisin päivittää tämän Fallout ja rikkoo kaikki minun modit ja tämän koko läpivellu ja kaikki. Ja sitten onneksi ei ollutkaan kuin yhdestä addonista eikä itse pelistä. Toki naurettavaa, että tyypit tekee peliin ja sitten toinen henkensä puolesta pelkää, noin henkensä, mutta toisen peniksen puolesta pelkää, että eihän se vaan päivitys se peli siihen uudempaan NS Next Gen -versioon. Mä haluan Next Gen, kun mä haluan Current Gen. Se, että jos se toimii jollain seuraavalla sukupolven konsolilla, pleikkari kutosella, niin ensinnäkin semmoista ei välttämättä tuu ikinä enää. Tai jos tulee, niin se on vaan semmoinen niin kuin päätelaite, jolla striimataan. Niin kuin striimataan. Kyllähän te tiedät. Ei näin niin kuin minä striimaan. No minä en striimaa, kun mä nauhoitan. Sillä on niin kuin Netflixiä striimata. Tiedätkö, Pekri 6. Ei ole levyasemaa, ei ole kiintolevyä. Toisaalta miksi tarvii olla kiintolevy, jos voin käyttää muistitikku. Koska se on nykyään sama asia. SSD. No, any case. Mä haluan Current Gen, enkä Next Gen. Mä haluan, että se toimii nyt, kun mä haluan pelata sitä. No, se ei kyllä paljon ranaa tästä piitannut. No munat sen tää hajos, mitä mä alun perinkin rupesin hajottaa, mutta silti. Silti se mii yllättävä. Reukku, ei se ole hyvä. Ei reukku eikä peukku. No niin, hangsteri. Miksi se käyttää nyt taas tuota sen puolikasta haali? Sillä on varmaan loppunut panokset siihen parantaa. Eikö se sitten voi käyttää sitä jotakin lähitaisteluasetta? Sillähän on vaikka mitään miekkoja ja puukkoja ja suukkoja ja kiekkoja ja keuhkoja ja maukkoja ja haukkoja ja levakoita ja suita ja päitä ja... Pää irti. Kolmannella pää irti. Ja hopsi jo hei. Hyi helvetin. Punaa piirras. Kattokaa, mä sanoin, että se on just niinku koira. Koirat keksii just jotain tommosta. Sit sä jäät vaikka ahtot. Oho, tähän se tekee. Se peuhaa tuolla veessä tuon tynnyrin kanssa. Tähän se yrittää tehdä. Älä minusta välitä. Jatka vaan. Hyvä, hienosti. Mitä siirsit tynnyrin? Aika okei, kyllä saa niinku ikävämmän koiran. Täällä on kyllä mä ikävän muutakin. Edelleen lähes päivittäin, mutta... Hancock. Tuo niin elävästi koiran mieli. Tuommoisen säteilyttyneen ja märääntyneen koiran, mikä sen välillä on ikävä mielikuva, mutta... Niin jos olisi tuommoinen koira, mille ei ole nokkaa, niin... Sitä kävisi sääliksi, koska koirat on kuitenkin nokkaeläimiä. Ei vesinokkaeläimiä pidä sekoittaa, mutta pelkkä nokkaeläin. Vähän niin kuin rikisorsa. Tiestikö te rikisorsalla ja nokkaeläimellä, niin on tuota 98 piste, mitähän se oli, 98.5, että tyylin prosenttia sama niin kuin geenit ja genoa. Oli yhden sen tuota levyn tuota siellä sisäkansi lehtiössä, kun ennen nuorille katsojille, niin ennen julkaistiin niin kuin fyysisellä, niin kuin, että te tiedä mitä on fyysinen. Kuitenkin semmoisella niin kuin oikeassa elämässä olevalla semmoisella kiekolla, niin niissä oli sitten semmoinen kotelo, ja siellä kotelon välissä oli semmoinen vihko, missä pystyi lukemaan sitä levyistä ja levyn sanoista asioita ja faktoja, vaikka
sorsan niinku genetiikasta ja tämmösiä. Niinku nyt tuntuu absurdilta, mutta se olisi aika ihan perusmeinen. Niinku eihän kukaan olisi ostanut rekisorsan levy, jos ei siellä olisi ollut vähintään jotakin niinku genetiikkaan liittyvää yleensä. Et se oli niinku Suomessakin geenituksen tutkimukseen semmoinen. En nyt voi sanoa, että graalin malja, mutta ehkä semmoinen niinku Ristuksen kuolinkäärreet kuitenkin. Joo, 45 minuuttia meidän tilanne. Me heitään tämän möksä ja köksä tästä vielä varmaan kahtoa. Tosin siinä nyt aina käy niin, että siellä on joku hissi tai kellari tai muu ullakko tai maljakko tai... ornitologi tai joku lintutarkkailija koti. Voipi olla, että ei ehitä. Katsokaa. Naha ornitologi lintutorni. Let's hide. Error. Hide. Ai se olikin jo yksi. Let's beam. Let's runs. Sweet. Noin. Internal meme. We will be shutting down for the last week of October while the bulk of our staff is in Monterey for the National Albatross Protection Symposium. I will be remaining here to continue preparation for the harbor blockade to protest the war first week of November. November. Remember the 5th. Remaining staff members, please use the week to coordinate with the volunteers to get more signs up for the blockade. I will be working out of the research lab this week if you need to find me. Dr. Casey Reed. Postscript. Jim, please remember to power down the robots before you leave for the weekend. Okei, eli mä tiedän, että se ei olisi tehnyt ainakaan sitten sitä. Nahan Onanologi Society. Long-term effect of radioactive exposure aquatic life. Mikä se oli se Wes Andersonin elokuva? Dr. Naha Aquatic Reservoir. Parnassus. Kyllähän te tiedät. Wes Anderson, joka tekee niitä pastellivärisiä keskisuomitteisia elokuvia. Jos se on aina Bill Murray ja kaikki Wilsonit ja ne on hauskoja ja keskisovitteisia ja pastelliprisiä. Wes Anderson, kyllähän te tiedät. Tohtori Parnassus ja verenalainen kalastama. Siinä se onanointi opettaja on. Katsotaan, kuka täällä istuu, niin että hänkin on vaan asettunut tänne asumaan ja kodiksi. Kahtoo telekkaria täällä ja syöpi Rad X:ää. Mikäs se siinä? Vähän renkotuskontsaa vielä tähän jakson loppuun, tiettekö? Kattokaa, tuplaovien renkotus. Oletteko ikinä nähnyt niin kuin renkotuksen ystävät, niin jättäkää peukalla tai kommentteja. Nyt niin kuin super paljon. Mä tiedän, että niitä on monta. Katso. No. Kukaakolla. Mutta nyt me ei lähdetä mihinkään JOI-hommiin. Kai tämmönen onanointiopastusrobotti varmaan ihan kiehtova kampe onkin sinänsä, mutta tuota... Niin, ja katsotaan, että olikin tässä niinku värinävää peli joku jättänyt lattialle. Tuo näyttää vähän semmoista mallilta, mihin sai silloin semmoisen pienen silikoninyrkin siihen päähän. Niinku, jotka muistaa 90-luvulla värinävää peli, kun tuli tuota... Hermosavat Suomi. Mutta kuitenkin siitä on enemmän eri sarjassa eri jaksossa minun 90-luvun Tildo-konossaariajoista ja värinä vääpeleistä. Mutta tärkeintä, että liitytte tänne. Seuraa pahoittelu vielä eilisestä, että missä sitten. Mutta hei, huomenna me jatketaan. Jätä toki kommentti, tilaa kanava ja pistä peukaloa. Ja tärkeintä, niin kiitos kun katsoit ja myönnähän huomenna. Se on Tero.